Mä voisin aloittaa, ennen kuin lähden puhumaan itsestäni ja kirjastani, niin voitaisiin käsitellä hieman sitä, että minkälainen koneisto tarvittiin tämän kirjan kätilöintiin pihalle, eli tästä osuuskuntakustannuksesta. Se on myös henkilö, Parka, joka on ollut mun kustannustoimittaja tässä, että se ei ainoastaan raahannut mua mukaan osuuskummaan, vaan se myös yli puolitoista vuotta kuunteli mun kiukuttelua, änkyröintiä ja vänkäilyä tämän tekstin parissa. Että jos nyt ihan ensimmäisenä niin kun ihmisille, joille tämä varmasti oli rankin urakka koko perkeleen kirja, niin se annettaisiin pienet aplodit. Sitten, mikä on osuuskumma? Osuuskumma on osuuskuntamuotoinen kustantamo. Me julkaistaan skifiä, fantasiaa, uuskummaa, kauhua, romaaneja, antologioita, novellikokoelmia ja lähinnä jäsenten kirjoja. Sitten meillä on Aliette de Podadin käännöskokoelma, mutta se on jäsenten kääntämä. Ja meillä on mukana toiminnassa kirjailijoita, kustannustoimittajia, kääntäjiä, taittajia. Eli me ollaan aika monipuolinen joukko ja tavoitteena on tuoda hyvää laadukasta tämmöistä spekulatiivista fiktiota aikuisille lukijoille. Ja en tiedä, mitä muuta. Kummalinnunmunat, joo. Ei se näy tuolta. Okei, meillä on tämmönen uusi tuote tulossa ensi vuoden alussa. Kummalinnunmunat, se on nyt jo kokeilussa. Ja hän näyttää tuolla meidän mainosta, mutta se ei tässä hämärässä taida näkyä. Eli Kummalinnunmunat on raapaleita, 100 sanan novelleja. Ja sen palvelun kun tilaa, niin saa sähköpostiin 2 kertaa viikossa raapaleen. Ja sitten mikä vuosi nyt on, 2013, joku sinne päin. Ensi vuoden lopussa niin saa ne raapaleet painettuna antologiana. Eli se kuuluu siihen samaan tilaushintaan. Ja nyt jos syksyn aikana tilaa, niin saa kerran viikossa, kun me testataan sitä palvelua, niin saa 1 raapaleen. Tällainen uusi palvelu. Ja siinä on tosiaan monipuolinen joukko osuuskumman kirjoittajia, Jussi Katajalla, Kari Välimäki, joka on tuolla nurkassa piilossa, minä, Miksu Lauronen, Anni Nupponen, Magdalena Hai. Eli sieltä tulee monenlaista raapaletta. Eipä sitten muuta. Kiitos, kun olette tullut paikalle. No sitten voitaisiin lähteä käsittelemään itse tätä kirjaa ja kirjoitusprosessia. Ja jotta tämä ei olisi sellainen, että mä olisin täällä puoli tuntia puhumassa lempiaiheestani, eli itsestäni, niin mulla on tässä Kari auttamassa ja ikään kuin haastattelemassa. Mä olen hyvin pintapuolisesti katsonut nämä kysymykset, mitä Karilla oli, että niin kun täältä saattaa nyt tulla sit mitä tahansa, mutta ehkä te olette nyt siihen tottunut jo. No niin, älkää uskoko. Kyllä se teki itse nämä kysymykset ja vannotti vielä, että mitään muuta ei saa kysyä. PR-ammattilainen. Joo, no niin. Sinä olet nyt esikoiskirjailija ja sinulla aivan uusi, uunituore, lähes kynsiä polttavaa kirja kädessäsi. Mitä monta sivua siinä on? Siinä on... Mä oon viimeksi lukenut itse asiassa paperikirjoja 2010. Tää tuntuu todella erikoiselta esineeltä. Mä luulisin, että about 300 ja risat. 321. Kiitos kustannustoimittaja. Vaikka se olisi pitänyt olla taittaja kyllä. No niin. Sitten, koska sinä nyt olet ruvennut kirjailijaksi, niin sinä olet jostain syystä päättänyt joskus ruveta kirjailijaksi. Miten se käy? No se on oikeastaan aika vanhaa perua. Siis mä olen ollut ihan niin kauan kuin mulla muisti menee johonkin niin kuin 6 vuoden ikää tai johonkin tällainen näin, niin on ollut aina semmoinen tarinanarkkari, mutta mä oon niin lukenut ihan älyttömästi. Mutta mulla on aina ollut siinä niin kuin vähän kaikessa jutussa sillä niin kuin, että tahtoo tehdä ihan itse sillä niin kuin, että mä haluan vaan kuluttaa. Ja kakarana tuli kirjoiteltua kyllä paljon kaikenlaisia niin kuin storeja ja olin vähän huono nukkumaan pienenä, niin mä aina valvoin sillä silmät lautasena ja sitten mä mietin päässä jotain tarinaa ja aamulla kirjoittelin ainevihkoon. Ja mä luulen, että mä päätin joskus ala-asteella sen, että mä haluan kyllä kirjoittaa kirjaa ja mä haluan kirjailijaksi, mutta sitten se on vähän semmoinen, että elämä syöttää näitä kierrepalloja, että aina pitää varoa
mitä niin kuin piruilta pyytää, että mä annettiin sitten kirjaimellisesti siihen, että mä kirjoitan eläkseni, eli musta tuli sitten journalisti. Ja siinä tietysti oli se, että istuu sen 12-16 tuntia siinä niin kuin tietokonetuolilla kirjoittamassa, niin sitä ei enää hirveästi sitten semmoinen luovuus sieltä hyödy. Mutta sitten vaan niin kuin, mä yritin jopa luovuttaa vähän tuosta fiktion kirjoittamisesta, mutta se oli kauheimpia päätöksiä ikinä. Tuli todella surkea olo ja sitten nyt mä alkoin väkisin kirjoittamaan, että oikeastaan se nyt on sellainen asia, että koskaan ei ole ilmeisesti liian myöhäistä toteuttaa lapsuusajan haaveita. No niin, ja kun tämä käännetään suomen kielelle, niin Janoshan sanoi, luin monta kirjaa, mikään niistä ei ollut tarpeeksi hyvä, päätin kirjoittaa oma. Okei. Lueskelin sitä tekstiä jossain välissä, ja se on varsin tällaista surrealistista. Haluatko vaikuttaa sillä johonkin, ja jos niin mihin? No, mua on kiehtonut aina hyvin paljon se, että miten niin kun ihmiset oikeastaan luo oman maailmansa. Tässä nyt voi mennä tietysti sitten, niin kuin, otetaan sitä niin kuin punkkulasia 8 sillä niin kuin ruvetaan määrittelemään subjektiivisia totuuksia. Mutta niin kuin käytännössä se siinä on niin kuin loppujen lopuksi taustalla se, että miten paljon maailmasta ja kaikesta elämästä, miten paljon se on tulkintaa ja niin kuin, miten paljon ihmiset niin kuin rakentaa omia tarinoitaan. Niin tavallaan, mihin mä yrittäisin vaikuttaa, mun mielestä niin kuin nöyrä haave on se, että jos joku vaikka lukisi ja kekkaisi jonkun uuden tavan niin kuin ajatella jotain asiaa tai uuden tavan jotenkin niin kuin dekonstruoida jotain elämässään tai niin kuin hajottaa jotain, niin se olisi niin kuin maailman hienoin juttu. Tämä on nöyrä haave. Eli lasket maailmalle uusia perustuksia. Okei. Sinulla oli kirjassa sellaisia outoja sanoja kuin derivé, en tiedä miten se pitäisi lausua, voit kohta lausua sen malliksi. Ja sitten psykogeografia, psykomaantiota ehkä. Wikipedia jotenkin linkittää ne yhteen, mutta mitä ne oikeasti tarkoittaa ja miksi halusit käyttää niitä, miksi käytit niitä kirjassasi? Mulla ei myöskään hajuakaan, miten se pitäisi lausua, kai se joku deril, en tiedä siihen suuntaan. Psykogeografia on itsessään aika mielenkiintoinen juttu, mihin mä törmäsin. Se liittyy niin kuin 50-luvulla oli situationisteja ja näitä tällaisia liikkeitä, mitkä pyrki niin kuin tietynlaisen inhimillisen kokemuksen niin uudelleen määrittämiseen esimerkiksi taiteen ja leikin kautta. Ja sen, että miten niin kuin kaikki jaetut kokemukset on tavallaan hyvin kaupallisia, miten ihmissuhteita määritellään esineiden kautta ja kaikkea tällaista. Se niin kuin liittyy siihen, että siihen luodaan niin kuin uusia tilanteita, määritellään tavallaan asioita, se miten maailma koetaan ja ihmissuhteet muut koetaan, että se niin kuin määriteltäisiin uudelleen. Psykogeografia niin kuin liittyy siihen ja se on semmoinen termi, minkä alle on laitettu vähän jos vaikka mitä. Lyhyesti se nyt voisi olla, se on jotain niin kuin tieteen ja taiteen välimaastosta, että se tarkastelee sitä, että niin kuin miten paikat, ympäristöt, arkkitehtuuri, miten ne vaikuttaa ihmisen ajatuksiin, miten ne vaikuttaa niin kuin ihmismieleen. Ja sitten niin kuin leikillisemmillään se on sellainen joukko mitä tahansa menetelmiä, joka saa ihmisen menemään paikkaan ja tekemään asioita, joita se ei niin kuin normaalisti tekisi. Ja se on niin kuin tavallaan hyvin paikkaa sidonnaista osittain, että siihen liittyy kaikkia tällaisia leikkejä, niin kuin esimerkiksi algoritminen kävely, joka on se, että lähdet kävelemään kaupungilla joka toisesta korttelista käännyt vasemmalle ja sitten joka kolmannesta oikealle. Ja jatkat tätä ja seuraat sitä sokeasti. Jos joutuu umpikujaan, saa kääntyä ympäri ja palata takaisin. Ja urbaanit tilat tai yleensä tällaiset tilat on kiehtonut niin kuin mua aina just sillä lailla, että kun menee paikkoihin, mitä ei normaalisti edes näe tai kiinnitä huomiota, tai mihin ei oikeastaan saisi mennä, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Sitten kaikkien näiden omien niin urbex-harrastusten ja geokätkänne ja tällaisen kanssa, niin sitä tunkee niin kuin nokkansa mitä kummallisimpiin paikkoihin ja tajuaa yhtäkkiä, että ne 10 korttelia niin kuin oman talon ympärillä ja ne sisältää kaikenlaisia asioita, mitä ei edes voinut kuvitellakaan, että siellä on. Mä löysin kivenheiton päässä mun talosta niin kuin Krimin sodan aikaan kuolleen suomalaisen tarkka-ampujan hautamuistomerkin, joka on ton Länsiväylän Meluvallin ja sen tien välissä. Ei niin kuin taatusti ole semmoinen, mihin vaan niin kuin, tiedät sillä, että no menenpä katsomaan tätä. Sitten yhtäkkiä on sellainen, että ai tällainenkin pala historiaa. Että tavallaan ne niin kuin psykogeografia niin kuin sillä, että tuo leikillisyys ja tuo tilanhallinta on se, mikä siinä niin kuin viehätti eniten. Derive on sitten yksi tällainen
menetelmä just tähän tilan tutkimiseen, joka on se on niin kuin vaeltelu käytännössä, hortoilu. Eli se kuljetaan kaupungilla ja annetaan niin kuin mielenjuolahdusten ja semmoisten esteettisten ja niin kuin mielenkiinnon kohteiden niin kuin määrätä se, että mihin kävelee. Eli että se ei ole niin kuin määritelty, että sä oot menossa johonkin, vaan että mihin niin kuin kaupunki ja tilaa vie ja seurataan sitä sokeasti. Ja se on omalla tavallaan niin kuin olennaisena osana sitä, että minkä ympärille mä rakensin tätä kirjan maailmaa tai sitä, miten kirjan maailma toimii. Ja mietinkin, kun luin sitä ja siellä päähenkilö kulki suoraa tietä yhden ainoan kerran. Ja se oli pelottavaa. Miksi se oli pelottavaa? No se on nyt tietysti turskeita tasoja, mitä tässä nyt on, mutta siis lähinnä se, että jos on tottunut näkemään maailman tietyllä lailla ja sitten näkeekin yhtäkkiä sen eri lailla, se on pelottavaa. Sitten noin kuvannollisemmin se, että niin kun aika usein ihmiset tekee hirvittäviä sykkyröitä asioista ja olisi todella suoraviivaisia tapoja ratkaista ne. Ja mikään ei ole pelottavampaa sitten kuin tehdä isoja suoraviivaisia ratkaisuja sen sykkyrän keskeltä, että ehkä sillain. Mielenkiintoisia tasoja. Käsittelet myös eräänlaista poliisivaltiota tai tällaista poliisin valtuutuksia, vallankäyttöä, oikeutusta ja merkitystä. Osaatko verrata ja haluatko verrata sitä esimerkiksi suomalaiseen yhteiskuntaan? No ei ihan suoraan. Siis periaatteessa se, että miten mä sitä tuossa ajattelin, on, että se on niin tavallaan yllättävää se, että kun liittyy oikeastaan tällaiseen niin yksityisyyden suojaan ja tällaisiin vastaaviin juttuihin, että miten paljon ihmiset, miten paljon yhteiskunta, miten paljon joku järjestö, laitos tai joku muu ihmisestä tietää ilman, että ihmiset tietää sitä ja miten paljon niin kuin se pois annettu tieto antaa valtaa näille instansseille ja miten näkymätöntä se tavallaan voi olla. Et mä mietin just tällaista näin, että jos lähdetään ihan naurettavasta pikkujutusta, että joku kännispäissä menee tuossa ja niin potkaisee joku kioskin nurin, niin miten helppoa sellaisesta pikkujutusta tavallaan on jäädä kiinni, kun on miljoonassa kamerassa ja ihmiset tunnistaa sut ja näin edelleen. Sä saatat olla kaiken maailman rekistereissä. Yhdet Urbex-tyypit jäi kiinni siitä, että niiden naamat löydettiin Irkkigalleriassa olevasta kuvasta ja näin edelleen. Et se on oikeastaan enemmän niin kuin tiedon valta ja mitä niin kuin mahdollisuuksia valtaan tiedon antaminen oikeastaan antaa. Ja miten vähän ihmiset on siitä tietoisia loppujen lopuksi. Et tavallaan oikeastaan se on lähempänä sitä kuin varsinainen sellainen mikään suora vertaus esimerkiksi suomalaiseen yhteiskuntaan. Sattumalta se on tietysti, täydellisen sattumalta se on tietenkin aika ajankohtaista juuri nyt. Että niin kuin hyvä eihän siinä. Joo, kaikille varmaan tuli NSA ja vakoilupaljastukset mieleen. Olet ollut julkisuudessa esillä erilaisissa tällaisissa, mitä sanotaan, tekijänoikeuskampanjoissa ja kirjoitit Helsingin Sanomiikin kolumnin asiasta, jos sehän sai aika hyvän vastaanoton ja levisi laajalle. Ja tekijänoikeuskysymykset on muutenkin niin kuin laajasti sinun puheessa ollut ja tämä kirjakin on julkaistu Creative Commons lisenssillä. Haluatko kertoa siitä päätöksestäsi ja sen perusteista? No mä voisin kertoa siitä aika paljon pitempään, kun ketään kiinnostaa kuunnella täällä. Se oli itse asiassa kolumni vaan haastattelu, joka koostui siitä, että toimittaja tuli, mä puhuin sille 1,5 tuntia putkeen ja sitten se sai tuon siitä aikaiseksi. Mutta joo, siis tää on tosiaan julkaistu Creative Commons lisenssillä, joka antaa luvan niin kun kopioida tämän muuttamatta, muokkaamatta epäkaupallisesti. Eli käytännössä tämän voi kopsata kaverille, mummolle, kummille. Periaatteessa tämän voi tietysti kopsata vaikka nettiin tai tällainen näin, että niin kun se on epäkaupallista ja kunhan ei muuta mitään. Ja tämä on oikeastaan niin mun vastine siihen, jos jättää nyt pitkät liturgiat pois, että niin mä oon ollut e-kirjojen suurkuluttaja itse jonkun aikaa. Ja se, jos jokin on tällä hetkellä niin kuin tekijän oikeudellisesti ja niin kuin kaupan käytännöiltä sellaisessa tilanteessa, että jos haluat olla laillinen kuluttaja, niin käytännössä se yritetään pissiä silmää hevosen pipperillä niin kuin kauhealla paineella. Piraatilla on tosi helppoa, sen kun vaan varetat jostain. Ei tarvitse miettiä kopiosuojauksista, ei tarvitse ihmetellä, että onko tässä nyt joku lisenssi. Ei tarvitse miettiä tällaista. Siis, kun harvat tosiaan tietää, että niin kun, jos ostaa vaikka
Amazonilta tai jostain muusta nettikaupasta kirjaa ei välttämättä osta, vaan sen lisensöi. Joka tarkoittaa sitä, että niin kun jos kirjakauppiasta tai kustantaja sattuu huvittamaan, niin ne saattaa vetää sen pois sun lukulaitteelta. Niin yleensä ottaen ne useimmiten aina kieltää sen lainaamisen. Siinä saattaa olla joku todella niin kuin helvetin lame-ass-systeemi, että sä saat 2 viikoksi lainata sen jollekin. Kuka lainaa kirjan 2 viikoksi? Haloo. Tai niin kuin kaikkia tällaisia näitä, miten vaan elämä vaikeammaksi tehdään lailliselle kuluttajalle. Ja mä näen oikeastaan tässä tilanteessa, koska tämä on myös hyvin paljon tiedotuskysymys. Tämä ei ole ainoastaan niin kuin tekijänoikeuskysymys tai muu, niin mä halusin tällä tehdä hyvin selväksi tiettäväksi sen, että jos joku ottaa tämän kirjan ja kopsaa sen kaverin, siis ennen kaikkea e-version tietenkin, kopsaa sen kaverilleen, puolisolleen, perheelleen, työttömälle kaverille, työssä käyvälle kaverille, jollekulle, hei, luepas tämmöistä, et ole koskaan lukenut sillä, ei maksa mitään, ota ja kokeile. Mun on vaikea nähdä, miten se olisi multa pois millään tavalla. Ja mä ehdottomasti haluan asua semmoisessa maailmassa, että siinä vaiheessa, kun mä ostan omalla rahallani kirjan, oli se bittejä tai sellupino, niin mä saan antaa sen kavereille samalla lailla kuin muutenkin. Niin, no, jos joku haluaa noista tekijäoikeusasioista muuten puhua, niin sitä liturgiaa riittää, mutta se on ehkä tämän kirjan ja ton päätöksen taustalla on tuo, että selvä signaali tosta. Okei, kiitos. Palaamme kirjan nykyhetkeen ja kokemuksia. Mietitään, mikä on niin kuin nykyhetken ja muistojen suhde kirjassa. Olen miettinyt sitäkin, että muistamisella ja muistoilla on niin merkitystä siinä jokapäiväisessä elämässä ja sen hallinnassa mahdollistaa ystävyydet ja kaikki yleensä nämä dynaamiset sosiaaliset suhteet, mitä niitä onkin. Mitä haluat kertoa meille tästä muistamisen ja nykyhetken ja kaikesta tästä kompleksisesta aikakäsityksestäkin, mikä sulla on siellä? No, mä sanoin tuossa mielessä muistaakseni alussa jo siitä, että, että ihmisethän on päänsä sisällä tarinoita. Että se on mun mielestä aina liikuttavaa, kun jotkut kuvittelee olevansa kauhean objektiivisia jostain asiasta tai sillä tavalla, että mä en halua nyt tämmöistä fiktiota mun elämään. Siis ihmisen tarina koostuu, tai ihmisen elämä koostuu tasan tarkkaan tarinasta, minkä se kertoo siitä, että minkälainen ihminen se on, mitä se tekee, minkälaiset sen suhteet on, mitä se tavoittelee. Että käytännössä, ja sehän on muistoa, se on pelkästään muistoa, ja tästä on hyvin mielenkiintoisia jopa kokeellisen psykologisia tuloksia, että ihmisellä on käytännössä 2 minää, joista toinen on kokeva ja toinen muistava minä. Ja kokevalla minällä ei ole mitään sanomista mihinkään, että muistava minä on se, joka määrää oikeastaan kaiken. Siitä on erittäin hyvä esimerkki, että mikä tässä, että jos kuvittelee, että ei mulla ainakaan ole tällaista, niin miettikää, että te kuuntelette vaikka 40 minuuttia parasta musiikkia, mitä te olette ikinä kuullut, nautitte joka hetkestä. Ja viimeinen ääni, mitä te kuulette siinä on, mikä fiilis jäi? No, se meni pilalle koko se kokemus sillä lailla. Oli ihan hyvää musiikkia, mutta sitten sieltä tuli se pieru siihen loppuun. Joten tilanne on pilattu sillä. Ja tämä on mun mielestä jälleen kauhean kiehtovaa asiaa kokemuksesta ja siitä, että miten hyvin konkreettisesti muisti ja se tarina määrittää sen koko maailman, missä ihminen elää. Ja tämä oli semmoinen asia, että minun on pakko vaan leikitellä tällä, koska mun mielestä on sikaa siistiä. No niin, tähänkin varmaan osin liittyy, tai en tiedä, nyt vasta kytkin ajatuksissa, niin nämä vieraat kielet tai niin sanotut uudet kielet, mitä ihmiset kohtaa siinä kirjassasi ihan yllättäen tutuissa paikoissa. Mitä ne tarkoittaa? No, se spoilaisi aika isoja osia kirjasta, niin en mä kerro. Mutta no, mä oon koulutukseltani kielitieteilijä ja se on, siis kieli määrittää ajattelua, joka määrittää kaikkea muuta ja niin edelleen. Että se oli tavallaan aika looginen rakennuspalikka tähän. Ja just sen leikittely ihmisten henkilökohtaisilla kielillä, siitä miten ihmiset ymmärtää toisiaan. Ne on oikeastaan osa tätä semmoista isompaa ajatusleikkiä, mikä tämän kirjan maailma on. Eli liittyy siihen, kuka kertoo tarinoita milläkin kielellä ja miten ihmiset ymmärtää toisiaan vai ymmärtääkö ne. No niin, kiitos Janos. Olethan muistanut mainita, että näitä kirjoja saa ostaa täältä
Mä voisin mainita tämän vielä 3. tai 4. kerran. Ei ainoastaan näitä kirjoja huomaa, siis näitä kirjoja saa, mä jopa suorastaan lievästi kannustan nostamaan niitä tuolta. Mutta meillä on osuuskumman kaikkea muuta tuotantoa tuolla myös, että niin käykää tsekkaamassa, että jos ei ole tuttua tuo tarjonta, niin ottakaa ja vilkaskaa. Ja mulla olisi nyt vielä muutamia kiitoksia tästä laitettavana tässä vaiheessa, että Kristinenhän mä sieltä nyt niin kuin käsittelinkin jo sillain niin kuin ihminen, joka teki ihan älyttömän duunin. Täällä huoneessa on niin kuin aika monta tyyppiä, joita mä oon kiusannut noilla ensimmäisillä vedoksilla, joiden kommenteista on ollut oikeasti aidosti hyötyä siihen, ne on päätynyt siihen. Sitten tässä on itse asiassa vielä Seikkailu Heli, joka kirja itse asiassa hänelle omistettu ja joka teki tämän kansikuvan, joka oli sillä, että mä horisin sille jotain sekaavia etanoista ja art deco pilvenpiirtäjistä ja niin kuin rikkinäisistä perspektiiveistä. Ja sitten se oli sillä, että onko tämä niinku hyvä? Ja sitten mä olin sillä, että voisitko mennä pois mun aivoista, että tämä oli just sitä, mitä mä hain. Et kiitos hyvin paljon tästä. Henkkaa ei täällä taida vielä olla. Siellä, no niin. Henkka auttoi äärimmäisen paljon silloin, kun mä kirjoitin tästä tämän ihan ensimmäisen version. Että otin semmoisen käsittämättömän, ties missä Darrassa ja muussa kirjoitetun tilkkutäkin ja 3 kuukaudessa vihdoin siitä ekana vedoksen tuohon yhteen skabaan, niin Henkka kävi sen version ja toimi niin kuin ilmaiseksi kustannustoimittajan siinä. Et kiitos todella paljon siitä, että se vaikutti merkittävästi kanssa, että mikä tästä sitten tuli. Ja vielä yksi pyyntö. Luetko meille? Kyllä mä voisin lukea. Jos te olette nähneet tuon kirjatrailerin, hei käsi ylös muuten, kuinka moni on nähnyt? Mahtavaa, te olette ihania ihmisiä. Sehän jäi tietysti hirveän cliffhangeriin. Mä ajattelin, että mä voisin jatkaa siitä minuutin tai pari. Viimeisen kulman jälkeen kävi ilmi, että Etanaan olisi ainakin puolen tunnin jono. Etanan rakennusta ympäröivä aukio oli jaettu sun keskipisteestä lähtevien puistikoiden ja mukulakivitorien sektoreiksi, joita yhdistivät pienet polut. Arre oli nähnyt etana-aukioiden ilmakuvia, joissa puistot, torit ja polut näyttivät sisäkkäisten kehien muodostamalta mekanismilta. Gigastropodologien mukaan jokainen matkustaja aiheutti puistojen ja torien keskinäisiin suhteisiin pienen muutoksen, joka näkyy pitkällä aikavälillä otetuissa valokuvissa. Väite oli kiistanalainen. Kriitikot väittivät sen johtuvan vain siitä, että tutkijat olivat havainnoineet erehdyksessä eri etanoita tai kotiloita, joiksi asiantuntijat sitkeästi jaksoivat otuksia nimittää. Aukion keskellä seisova pilvenpiirtäjä oli jyhkeä, art deco-tyylinen ja noin 100-kerroksinen. Se hallitsi aukiota yksin, aivan kuin sitä lähinnä olevat lasista ja raudasta tehdyt hennot pilvenpiirtäjät olisivat kavattaneet sen massiivisia graniittijalkoja. Rakennuksen seinällä mateeli kymmeniä lasiseinäisiä hissejä, jotka taittoivat auringonvalon leimuaviksi kuvioiksi rakennuksen tummanharmaalle seinälle. Pilvenpiirtäjän huipun ympärille kiertynyt massiivinen etana pimensi auringon taakseen. Taivas sen taustalla oli huimaavan korkea holvi, jota peittivät hopeiset ja kellertävät harsopilvet. Etanan massiiviset silmät kääntyivät hitaasti, kumpikin eri suuntaan. Sen pitkulaiset pupillit muistuttivat mustaa suoraa helminauhaa, joka oli paksuimmillaan keskellä ja kapeni ylä- ja alasuuntaan. Toinen silmistä taittoi pilvien välistä pilkottavan auringon säteitä kuin valonheitin, toinen tuijotti kohti maata kuin etsien jotain. Etanan massiivinen maan ja taivaan välissä kiertyvä kuori hohti ruskean, kellertävän ja kullan sävyissä. Sen piraali näytti vuoron perään kuperalta, vuoroin koveralta, aivan kuin se olisi halkaistu kahtia. Maatasosta pystyi hädintuskin erottamaan sitä satojen ihmisten joukkoa, joka kiemurteli spiraalina kohti kuoren keskipistettä. Ei kuoren ulko- eikä sisäpinnalla, vaan virratien sitä myöten tavalla, joka sai aivot ja silmät kapinoimaan. Toinen cliffhanger siinä. Okei, kiitoksia kaikille. Ohjelma jatkuu seuraavasti. Kuksat kumoon, kunnes kirjailija löytyy bilispöydän alta yläkerrasta. Hieman housekeepingia. 8 täällä alkaa ton FunFestin niin noin jälki- tai kaatobileet, niin sitten me siirrytään tuohon yläkertaan, missä on varattu seuraavat pöydät. Ja kestit jatkuu entisen mukaan. Kiitti.